saan kysyä. Joo. Ministeri Hautala, harrastatteko harmaata taloutta? No tässä on ollut kyse siitä, että minun syksyllä 2009 tuntemaani urakoitsijaan ollut yhteyksissä yhden oven korjaamisen merkeissä. Ja olettanut, että kun hän on urakoitsija, että hän hoitaa nämä työnantajavelvollisuudet. Mutta totta kai olen tehnyt väärin siinä, että en ole pyytänyt kuittia. Ja nyt tässä jupakassa on mainittu sitten tämmöinen nainen, joka on kotona käynyt siivoamassa. Niin tämä on taas tämmöinen turvapaikan Suomesta saanut tsetseeninainen, jota myöskin monin tavoin auttaa. Ja siihen sitten liittyy tämmöinen yksi asia, että hän oli mun luona kotona siivoamassa. Ja ilman muuta siitä olisi pitänyt sitten maksaa työeläkemaksu, joka on 16,8%. Että nämä on nyt tavallaan niin kuin nämä näyttäisi olevan faktat tässä jutussa. Pimeän työn harmaan talouden vastustaminen on yksi hallituksen tärkeistä hankkeista. Koetteko, että voitte edelleen jatkaa ministerin hallituksessa? No varmaan se luottamuskysymys tulee sitten mietittäväksi, mutta että me on niin kuin pyytänyt anteeksi hallituksen kokouksessa sitä, että me on aiheuttanut tämmöisen niin kuin uskottavuusongelman hallituksen harmaan talouden ongelmalle, mutta kuitenkin niin me korostan sitä, että me on siis tuntenut tämän henkilön, joka on vienyt se asia julkisuuteen urakoitsijana. Ja en tänä päivänä toimisi tällä tavalla, mutta näin on tullut tehtyä. Mä oon pahoillani tästä. Ja me korjaamme virheet, mitä siinä on jälkikäteen korjattavissa, eli maksamalla esimerkiksi tätä työeläkemaksua siitä siivouspalkkiosta henkilölle, jota mä olin monin tavoin auttanut esimerkiksi muun muassa etsimällä hänelle työpaikkaa. Ministeri Hautala on oviskandaalista. Oletteko käynyt läpi Hautalan kanssa tätä asiaa? Mä olen lyhyesti keskustellut Hautalan kanssa ja olen sanonut hänelle, että on tärkeää, että hän kertoo kaikki asiaan liittyvät faktat julkisuuteen ja korjaa toimia, jos siinä on tapahtunut inhimillinen virhe, niin kuin nyt näyttää, että hänellä on käynyt. Mitä tästä seuraa Hautalalle, vai seuraako mitään? Tärkeintä on se, että hän kertoo kaiken tiedon nyt julki ja arvioi itse sitä, että mitä on tapahtunut ja onko tapahtunut jotain virheitä ja korjaa ne.